mukana veturi, siinä evät ja varusteet. Sanon Paulukselle, tule perässä, äläkä poikkea ladulta. Heitin vielä puserinkin veturin ja lähdin painelemaan kelen kamppeen pitkin karhun jälkeen. Hei, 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 ne olivat valtavat ja kiihdyttävät veriäni. Oli se aika elämässäni, jolloin oli taisteltaa voimien takaa. Perheeni oli suuri, lapset kaikki huntaloita. Paulus kun oli niistä vanhin. Karhun talja oli tavoitteeni sen arvoinen. Siitä lähtisi pitkä penni. Arvat, että survoi rivakasti. Johassua tämä kahvikin juottaa. Kaaleppi keskeyttää kerran. Oli tuotu sana, että piti lähteä pois Kairasta. Kerässään pois omasta kodistaan. Sanottiin, että tulee sota. Pojat, Jouni ja Uula, olivat jo viikkoja aiemmin hävinneet outoihin sotasavottoihin. Oliko se silloin, kun syttyi talvisota? Oli. Silloin se oli. En uskonut sotaan. En käsittänyt sitä yhtään. Pääni en saanut mahtumaan, että ihmiset ajetaan syyttä suotta pois kodeista. No niin. Kun menin poroihin,